Ollaanko me farmeilla jo, Johanna? No, vaikka maisemasta voisi niin päätellä, niin ei ihan vielä. Joo, tänään me ollaan täällä Montevideossa Nation pääkonttorilla. Ja meidän tarkoitus on tänään saada hirveästi tietoa siitä, että miksi me ollaan täällä, eli mihin me ollaan menossa. Meillä on seuraavat 3 päivää farmivierailuja, villan käsittelylaitosvierailua. Ja tänään tehdään se tarkempaa suunnitelmaa, että ketä me tavataan, missä ja mitä kaikkea infoa me voidaan täältä saada. Ja sitten yksi tärkeä juttu on tietenkin tutustua meidän Nativan tiimiin, kenen kanssa me tehdään töitä. Töitä sitten ihan siinä perusarjassa myös Suomesta käsin, niin on mahtavaa nähdä näitä ihmisiä ihan livenä. Katsotaan, mitä tästä tulee. No niin, päivä 3 rupeaa olemaan tässä aika hyvin vedetty jo pulkkaa, mutta otetaan hei pieni yhteenveto. Jani, mikä päivä me opittiin? Tänään opittiin se, että miten tämä Nativa-järjestelmä on syntynyt. Ja tarina on todella mielenkiintoinen. Sitten me tutustuttiin näihin paikallisiin ihmisiin. Täällä on 20 hengen tiimi täällä ulkopuolessa, jotka ohjaa globaalisti tätä Merinovillan hankintaa muualtakin kuin täältä Uruguaysta. Ja sitten myy sitä ympäriä. Ja Nativa-kumppaneiden kanssa toimii. Ja nyt on myös mennyt ollaan tuttamasta, että on Nativa-kumppani. Ja sen kumppanuuden takia me voidaan sanoa, että me on huomioon sinne meidän farmi. Koska me ollaan tuossa niitä, jotka mahdollistaa näiden farmien olemassa. Huomenna lähtee mielenkiintoinen matka käyntiin, kun päästään tosiaan meidän farmeille tutustumaan. Ja tämä oli aika kova päivä, aika mieletön päivä. Oli hieno päivä ja huomenna 6-7 tunnin ajomatka ekalle farmille ja ollaan kyllä tosi innoissaan menossa. Hieno päästä. Palataan taas. Moikka! Moi.